Morjesta, morjesta. Tontsa täällä, terve. Ja mä ajattelin tosiaan tehdä kiitos videon. Oli hieno tuolla nähdä perussuomalaisia, Hämeenlinnan perussuomalaisia, ja oli tosi mukavaa käydä siellä. Ja vielä siitäkin, että tosiaan meikäläiset tarjottiin limppari ja kotikyyti himaan. Mä ajattelin, että mä kysyin, että kun mietin sitä, kun että samalla matkalla, kun ne oli menossa tuonne Lammille, niin samalla matkalla, kun on siinä matkan varrella, niin ajattelin sitä, että joo, että olisiko mahdollista, niin sanoin, että ei mitään, kyllä joo. Ja iso kiitos, kyllä se oli hieno homma, ja kyllä se sydäntä lämmitti, että tällä jeesataan välillä. Joo, ja meikäläinenkin jeesaa, mä olin kuvaamassa, mä olin vähän jeesaamassa ja ilmatteeksi, ja sitten ei mä tarvi mitään rahaa tarvii, että mainostaa sitten näitä kuntavaaliehdokkaita, niin kyllähän sitä mielellään sitten mainostaa sitten. Nythän mä laitoin muuten lippiksenkin, perussuomalaisten lippiksen. Silloin ei ollut mukana, mulla oli tää mukana siellä nyt, niin tottelin tähän videoon laittaa, että juu, ja sitten saihan mä tämmösiäkin tulitikkuja, karkin, se voisi muuten syödä tässä videolla. Sitten oli täällä tämmönen kirja, tulee jossain kohtaa iltaluettavaa sitten, niin tämmönen kirja. Pitäisi näkyä. Tämmöstä iltaluettavaa on täällä. Täällä on vielä nimmari. Iltaluettavaa sitten jossain kohtaa tässä, kun ehtii sitten vähän rauhoittua ja illalla vaikka lukee sitten. Joo, ei mitään. Tässä oli kyllä hieno. Käytiin siellä. Mä menin sinne Hauhon. Se oli siinä kiavari, Hauhon kiavari, vanha raitti. Pihassa oli semmonen, missä näki näitä perussuomalaisten kuntavaaliehdokkaita. Ja ihan mukavasti siinä meni muutaman videon tein. Ja mukavaa, rauhallista oli. Ja näin. Ja oli kyllä hieno. Mukava, tässä itse innostui oikein, että jos sitä lähtisi lisääkin kuvaa. Ehkä live-videokin voisi tulla, ei sitä tiedä. Innostui vähän, että tuli semmoista mukavaa, että tällainen selvinpäin tee jotain toimintaa. Mulla meinasi kyllä unohtua. Semmonen juttu mulla meinasi unohtua. Mä olin kyllä kattonut, että tänään on se, mutta justiin huomasin jossain 10 aikaa, että oi niin, sinne pitäisi mennä. Niin meinasi käydä silleen, mutta onneksi muistin, että sitä ei oikeastaan hirveästi ressannut sit, kun se yhtäkkiä tuli. Nyt mulla sainkin kyydin just sitten sinne ja Hauholle, niin ei sitä ressannut. Mutta tässä vähän tuli semmoinen, että rupesi jännittää, että kun tätä videoa, kun ei ole vähän aikaa hirveästi tehnyt videoita, niin on tehnyt liveä vaan, ja se on ollut helppo se live laittaa päälle, ja siellä on chattia, voi kommentoida. Ja pitää opetella taas uudestaan tekemään näitä niin kuin vanhanaikaisesti YouTube-videoita. Tästä sitä innostuu sitten, niin itse on vähän huono puhuun sitten, mutta koittaa keksiä joskus aiheita. Pitäisi olla kai muistissa vähän jo tuolla paperilla tai koneelta sitten muistaa, mistä keskustellaan ja tällään. Niin muistikin on vielä nyt ollut huono, mutta kai se tästä näin lähtee eteenpäin kyllä. Mutta joo, pitää heiluttaa, mutta täällä on tämmönen Suomen lippukin Suomen asialla. Perussuomalaiset, niin Suomen lippu löytyy, ja tuolla on toi iso lippu. Joo, itse kannatan perussuomalaisia, mutta on niitä monia muitakin hyviä puolueita. SKE on yksi. Mikäs se yksi puolue, jos mä katson se. Oliko se kristallipuolue? Silläkin kai ihan hyviä juttuja, ei siinä mitään. Kyllä se pitää suomalaiset ensin, kyllä mä oon sitä mieltä. Sitten, jos mahdollista on muita auttaa maita, niin sitten suomalaiset ensin kyllä, että suomalaisten asiat pitäisi kyllä ensin, sitä mieltä mä oon, että kyllä täällä tällä hetkellä ei ole me kauhean hyvin, mutta toivotaan, että Suomi vielä nousee tästä. Joo, toivossa on hyvä elää, että toivotaan. Tätä saa peiluttaa aina Suomen lippua, se on tärkeä. Näin on. Joo, tämmönen video, niin ei mitään tsemppiä kaikille, ja
kaikkea teille mukavia viikonloppuja lauantaita. Ei ole saunavuoro mulla. Pitäisi hommata saunavuoro, niin vois kiva vaan lauantasi saunassa. Joo. Tämmönen video näin. Täältä tähän. Joo. Katsokaa niitä ehdokkaita. Kannattaa. Mä en oikein vielä tiedä, mutta perussuomalaisen ajattelin äänestää, mutta en tiedä ketä vielä äänestää. Jänni vielä miettiä. On tässä vielä aikaa miettiä, ketä sitä sitten äänestää. Että mikä on sitten paras vaihtoehto meikäläiselle, niin sitä miettii sitten vähän kunnolla. Ja kyllähän näitä vaihtoehtoja tässä on. Vaihtoehtoja on, mutta ei siinä mitään. Jatketaan. Nyt tulee kyllä aika paljon varmaan videoita, koitan tehdä kumminkin, että kivaa harrastushan tää on, niin saa mukavan mieleen. Ja sit mä oon just se, kun pääsee niinku jeesaa jotain. Tää antaa itselle tulee hyvä mieli siitä, että voi vähän mainostaa, että näitä kuntavaaliehdokkaita. Tulee hyvä mieli ja ei sitä tarvi rahaa aina. Että se saa ainakin hyvän mieleen, että näin se on. Tulihan sieltä tietysti pientä lahjoitusta. Limpparia sai ja sitten kyydin tänne ja sitten kirja ja kirja. Näytää vielä tää kirja. Tämmönen kirja. Siitä näette lukee. En tiedä kukaan lukenut tämmöstä. Ja sitten tulitikkuja. Sitten kun grillataan, niin käyttää rilli. Rilli. Ai niin, se karkki piti joo. Vedetään se. Mulla pastili oli tossa, niin mä voin maistaa taas. En tiedä, onko ennen tämmöstä karkkia maistanutkaan. Tämmönen. Tää on tämmönen pastilli vähän. Ihan hyvä. 6/5. Tämmönen video tähän vielä, niin jatketaan. Morjens.